Ja tervetuloa Parrasta asiakanavalle tämmöisen kivan kesäisen unbox-videon pariin, oh yeah. Ja aloitetaan ei ihan unboxauksella, mutta kumminkin uudella ostoksella. Ja se on tässä. Minä ostin tämmöisen Arrow-videon boxin. Tämmöisen oikein mukavan Enter the Video Store, The Empire of Screams, mikä sisältää elokuvat Dungeon Master Dolls, Cellar Dweller, Arena ja Robot Jox. Ja minä ostin tämän Levykauppa X:stä. Sieltä löytyy ihan paikallisesti. Hintakin näköjään 54,99, eli no sanotaan näin, että samassa sarjassa, samassa tasossa menee kuin mitä vaikka Amazonin hinnat, mutta miinus postikulut ja miinus tullit, että ihan hyvä kauppa mun mielestä. Ja tässähän on hyvää kamaa ilmeisesti mukana, että oikeastaan ainoat leffat, mitkä mä oikeasti tiedän tästä boksista, on toi Dungeon Master ja Dolls, mutta tosissaan näitä muita, eli Robot Joxia, Arena ja Cellar Dwelleri, mä en edes tiedä. Mutta mä siis olen ymmärtänyt, että kyseessä on B-luokan kauhua ja Local Video Store -hylly kunnialla, että sen tyylisiä elokuvia. Arrowlta tullut tämmönen ja odotan kyllä tätä tämän katsomista oikein vesikielellä, jos näin voi sanoa. Tää on hieno boksi. Tässä on hyviä elokuvia. Ei mitään. Mennään eteenpäin. No niin, ja jatketaan vielä vähän tällä uuden ostoksen esittelyllä. Eli kävin tuossa paikallisessa Jyväskylän videodivarissa, sieltä tarttu mukaan Dementor, niminen elokuva from the director of Jugface. Ja mä oon tässä kattellut vähän tää elokuvana siellä sun täällä, että jostain pitäisi tää ehkä saada koko, mutta tää vaikuttaa hirveän mielenkiintoiselta. Ja ilmeisesti toi Jugface löytyy myöskin sitten kakkoslevyltä. Ja täällä on kaikennäköistä, mutta jotain tämmöistä vähän erilaisempaa, hyvin riipivää kauhua, siis niin kuin psykologisesti riipivää kauhua pitäisi olla. Ja avataan sitä vähän, katsotaan mitä täällä on sisällä. No niin, nyt on avattu tuota pohjasta, niin päästään vähän katsomaan, että minkälainen, tai aika paktalla on jotain sisällä, niin katsotaan. Eli ensinnäkin totta kai 2 levyä. Siellä on Jugface ja Dementor, 2 elokuvaa yhden hinnalla. Ja täällä on sitten tavarata. Täällä on vihkonen. Contents, että mitä kaikkea löytyy. Kaikennäköistä tällaista sälää. Sitten täällä on perinteinen perinteinen Arrowin mainos. Tähän vaikuttaa mielenkiintoiselta elokuvalta, mikäköhän tää. The party doesn't end when your disc does. Okay. Ja sitten täällä on tietenkin myöskin juliste. Ja juliste on se on 2-puoleinen aivan, missä toisella puolella on Dementorin juliste ja toisella puolella sitten tämä Jugface. Jugface. The bit wants what it wants. Well, that's good. All good. It's all good. All right. Katsotaan, jossain vaiheessa pääsee soittimeen. Katsotaan, pitääkö mä sitä liveä tässä kesällä jossain vaiheessa, sitä kauhuliveä. Niin siellä kauhuliveessä saattaa tulla näitä paljastuksia liittyen vähän syksyyn. Se oli Dementor. Ja toivottavasti kohta tulee jo ihan postiakin, mitä voi avata. Ei mitään, jatketaan. Ja jatketaan näitä ihania unboxauksia. Nyt tuli ihan tämmönen paketti, ei mistään kaupasta, vaan ihan siis käytettynä Facebookin elokuvakirppis-ryhmästä. Ostin muutaman käytetyn elokuvan, koska ne ovat halpoja. Ja minulla ei näitä ollut, osa on joskus ollut. Mutta olen myynyt ne pois ja tuli semmonen fiilis, että kun halvalla saa, niin haluan, että kun mä haluaisin näitä joskus vielä katsoa ja kun halvalla saa, niin miksei sitten ostasi itselleni takaisin hyllyyn. Voihan ne sitten taas joskus. Tää on muuten aika hyvin teipattu, että pitää vähän käyttää enemmänkin saksia. Mutta joo. Näitä tulee aina välillä, että joskus tulee myytyä jotain pois ja ostettua takaisin joskus.
Voipi olla, että joskus on tullut niinkin tehtyä, että on samalta myyjältä ostanut, kello on sitten ne myynytkin alun perin. Hyvin on pakattu, kyllä tää on lisää sanomalehtä, vielä on sanomalehtä. Tripla paketti siis suomeksi. Ja no, paperin keräys kutsuu heitä. Jes, eli nyt ensimmäinen pari uunista ulos. Roger, mistä tämä näkyisi tossa? Ei. Niinpä tietysti. Oi voi, hyvin tää alkoi. Tämäkin video. Laitetaan sitten tää kamera tähän. Vittu. Katsotaan, että leikkelenkö tää vähän vai en. Jos en leikkeli taas sitten raakaa materiaalia suoraan arkisesta elämästä. Oi. Roger Rabbit. Kuka viritti ansan? Rabbit Roger. Tää on tää pohjoismaalainen Blu-ray. Mulla on tästä ollut joskus aiemmin se britti Blu-ray, missä kyllä suomitekstit ihan oli, mutta niin kuin, että sitä ei virallisesti tullut moneen vuoteen tai Suomen markkinoille, mutta nyt joku aika sitten, joitain vuosia sitten muistaakseni tästä ihan tuli virallisestikin. Otetaan ne takaisin, se on kiva katsoa sitten joskus uudestaan. Christopher Leellä on yksi uransa parhaista rooleista tässä elokuvassa. Sitten Copland. Oliko tämä nyt pohjoismaalainen vai Suomi? Pohjoismaalainen, mä en tiedä, onko Suomea, mutta pohjoismaalainen Blu-ray Coplandista, Stallonen roolista. Mulla oli tästä semmonen Saksa-painos, mutta mä joskus möin sen pois. Se oli sellainen erikoiskirjapainos, kun Saksassa tulee vielä niitä kirja Blu-ray-painoksia, niitä niin kuin esimerkkinä vaikka tästä Viking Vengeance-elokuvassa on tämmöinen kirjamainen. Niin oli se joskus myin sen pois, mutta jotenkin jäi vähän siellä, mä haluaisin vielä joskus katsoa Coplandia, niin ostin sitten Copland pohjoismaalaisen Blu-ray. Ei siinä sen ihmeellisempää tarinaa. Tylsä tarina, mutta ne on tylsä mieskin. Ja sitten seuraavana paketista meiltä löytyy Kokainkarhu. En ole nähnyt. Ihan mielenkiinnolla odotan katselua, että veikkaan, että semmoista 3/5 perseilyviihdettä. Tää on mun valistunut arvaus. Ja sitten oli vielä Grimmin satuja, eli Brothers Grimm, Matt Damon, Heath Ledger, Terry Gilliamin ohjaamassa elokuvassa. Mulla on tää joskus kanssa ollut, mutta ei ole enää. Mä en edes muista, mitä tälle tapahtui. Onko mä myynyt toi joskus pois vai vienyt vaikka sen niin divariin vaihtoon tai jotain, mutta Evil Busters, Assbusters. Mutta siis joo, mun mielestä ihan katsottava elokuva. Et menee samaan sarjaan ton Hansel ja Gretel Witch Hunters Tommi Virkkola-elokuvan kanssa. Että nämä on ihan kivaa kesäviihdettä, jos näin voi sanoa. Hyvä. Siinä oli toi lähetys. Kohtuullinen. Ja sitten kun juuri olin lopettanut äskeisen pätkän kuvaamisen, niin postilaatikko kolahti ja vanha ystävämme suomikassu.fi. Se viihtyisä elokuvakauppa, eli suomikassu.fi pakettia tulee. Ja muista, säkin voit saada näitä hienoja kuoria ja elokuvia suomikassu.fiistä. Jos käytät esimerkiksi koodia parrasta asiaa yhteen kirjoitettuna, niin tällä uskomattomalla etukoodilla sä saat 5 alennusta, jos sun ostoskorin loppusumma ylittää 60 €. Niin suomikassu.fi, se viihtyisä elokuvakauppa ja koodilla parrasta asiaa alennusta. Yeah! Avataan. Mitä täältä on tullut? Jotain ihan uutta ja hienoa. Uutta ja hienoa Suomikassulta, hieno kauppa, hienoja ihmisiä siellä taustalla. Ensimmäisenä tällä kanavallakin arvosteltu Terrifier-elokuva. Nyt kyllä tehdään semmoinen homma, että heitetään kitara tuosta tieltä pois. Tai heitä, mutta asetellaan varovasti. Ja mennään tämä vähän noin. No niin. Terrifier. Tosissaan viime vuoden kauhukuussa arvosteltu myös tällä kanavalla. Ja mä lainasin sen kirjastosta itse asiassa arvostelua varten, niin mulla ei koskaan ollut hyllyssä, mutta nyt on eka Terrifier-elokuva. Ja mikä, siellä on myöskin toinen filmi siellä boksissa, herran jumala. Toinen filmi täällä
No, mikä se on mukaan kuin Terrifier 2? Who's Laughing Now? En ole vielä katsonut, en ole nähnyt. Pitäisikö ottaa sitten ensi vuoden kauhukuuhun tämä sitten arvosteltavaksi. Pohjoismaalainen Blu-ray tuli sitten tuosta Terrifier 2. Ykkösistähän ei Pohjoismaissa julkaista kuin tuo kyseinen DVD. Ja en sitten nyt kun oli molemmat niin näppärästi saatavilla tuolla Suomikassulla, niin ajattelin ihan senkin takia ottaa sitten nämä molemmat. Ja jos sinä haluat itse Terrifiereita elämäässä, niin suomikassu.fiistä ne löytyy. Ja ota jotain muutakin siihen ostoskoriin mukaan sitten, kun 60 jos ylittyy ja käydät sitä parasta asiaa koodia, niin 5 lähtee loppusummasta pois. Eli no periaatteessa saat vähän niin kuin postit kaupan päälle siihen kohtaan. Eli ihan hyvä diili. Oh yeah. Ja en ole tosissaan Terrifier 2 kattonut. Niin mä nyt oletan, että se on, että siinä on sitä samantyylistä splatter-meininkiä kuin tuossa ykkösessäkin. 3 katson todennäköisesti sitten joskus, kun se tulee. Mut jes, tää oli taas tämä lähetys. Mennään eteenpäin. Ja mitä sieltä postilaatikosta kolahtaa, kun sitä vähiten odottaa? No sieltähän tulee leffoja, jota me nyt unboxataan. Eli seuraava setti tähänkin videosaakaan. Ja avataan ensimmäinen kirjepreivi. Mitä täällä meillä on? Katsotaan, sanoi tohtorsmies. Ja muistaakseni hän taisi vieraista jopa puhelimeen, jos vanhaa kansaa on uskominen. Ai toi tää. Sarjassamme taas, onpas mitä hyvin pakattu. Sarjassamme elokuvia, ostin vain, koska se oli saatavilla. Mielenkiinnossa katson tän joskus. Metal Tornado. Joo. Luna Diamond Phillips elokuvassa Metal Tornado. Tämä on näköjään ihan suomikantinen Blu-raykin jostain syystä. Tämä on ryönää. Tämä on nyt sitä ryönää. Jotain tai olisiko näitä Skiffy Channelin ryönä-elokuvia, Sharknado ja Megasark vastaan Megasark-elokuvia ynnä muiden kanssa. Ryönää. I like ryönä, because ryönä. Joku paskan elokuvan ilta sitten kokee tuo. En tiedä koska, mutta joskus sitten. Seuraava elokuva. Ja on mulla vähän ehkä masokismia näissä mukana, kun noita tulee hankittua, mutta minkäs teet. Seuraava filmi, mikä on myös aika hyvin pakattu. Toi äskeinen elokuva oli muistaakseni toi Metal Tornado on ihan Facebookin elokuva Kirppikseltä. Ja tämä seuraava elokuva, missä on teipit niin kiukassa, etten meidän saada avattua, mutta pitää repiä. On sitten ihan huutonetistä. Mä itse asiassa huutonetissä yritin huutaa yhdeltä ja samalta mieltä useampaa eri elokuvaa. Mä en laittanut niihin tietyn hintakaton, että sen ylitse en enää huuda, eikä hinta automaattinen. Yksi sitten niistä jäi itselleni vain, ja se on jostain kumman syystä Beverly Hills Ninja Chris Farlelta. Tämä on perseilyä, todella typerää komediaa, mutta tää on Chris Farleylla on jonkinnäköinen pieni paikka mun sydämessä. Rest in peace, Chris Farley kuoli muistaakseni huumeiden yliannostuksen aikoinaan. Oli helvetin lupaava ura David Spaden kanssa ja David Spadehän sitten jäi, mutta niin, no duona häntä olisi toiminut paremmin, mutta Chris Farley Beverly Hills Ninjassa, nämä on nyt taas näitä krapula-ajan elokuvia. Sitten yksi tämmönen Amerikan mantereelta tullut elokuva vielä tähän videoon, että ennen kuin päästään sitten tämän videon viimeiseen pätkään. Jälleen kerran WoW HDlta tilattu tanskalainen elokuva. DVD-elokuvasta Speak No Evil. Tämä on se tanskalainen elokuva, missä varmaan tämä kuva, mikä tässä takakannessa on ehkä tutumpi kuin tämä etukannessa oleva kuva. Mutta mä oon kuullut tässä tosi paljon hyviä juttuja, että tämä on rankka elokuva henkisesti. Ja tää oli
ainoita julkaisuja, mitä mä löytin, missä on englanninkieliset tekstitykset mukana, koska tämä on tanskankielinen elokuva. Et jossain Saksassa ja jossain olisiko Italiassa ollut joku Blu-ray-tulma, niin se oli valitettavasti vain oman maan kieliset tekstitykset. Ja kun minä en tanskaa ymmärrä, en jumalata sanaakaan, niin ainoa, jos tämän fyysisenä hyllyyn haluaa, niin on tämä amerikkalainen DVD. Ja joku sanoo, että se on väärä kuvasuhde, mutta en mä tiedä, katsotaan mikä se kuvasuhde tässä sitten on. En minä tiedä, en mä katsonut. En minä tiedä. 2351 widescreen. No, se on joku. Mutta tästähän on myös tulossa yllättäen Amerikassa remake. En ole ylläri. Missä on James McAvoy pääosassa. Ja en minä sitä halua katsoa ennen kuin mä haluan nähdä totta kai alkuperäisenkin. Ja yleensä siis lähes poikkeuksetta alkuperäinen elokuva on parempi kuin amerikkalainen. Ja yllättävän nopeasti itse asiassa tullut toi. Tämähän ei ole mikään vanha elokuva. Tämähän on ihan 2021 julkaistu elokuva ja nyt on jo tulossa jenkkiriimeikki. Koska ei se tanskankielistä elokuvaa voi vittu amerikkalaisille näyttää. Mut joo, Speak No Evil jossain vaiheessa katseluun. Ja tästä sitten päästään tämän videon viimeiseen unboxaukseen. Ja tämä unbox-kooste sitten loppuu vielä Amerikan posteihin. Amerikan laatikkoposteihin itse asiassa. Tuossahan tuli yksi Amerikan posti äsken, mutta Amerikan laatikkoboksi, niin avataan se ja katsotaan mitä sieltä on tullut. Tämähän on tietenkin taas tilattu siellä tutustujaturvallisesta WoW HDltä, mistä minä aina tilaan kaikki amerikkalaiset tuotokseni. Sen takia, että siellä on ilmaiset postit. Lähin tulee halvemmaksi jotain Amazonin kautta. Ja katsotaan, mitä on tullut. Täällä on aika paljon. Onko mä mukaan tilannut näin monta tuotetta? En ole. Täällähän on pehmustetta välissä, niin sen takia se näytti aivan liian isolta. Mä jo ajattelin, että herra jumala, jopas on mennyt oudoksi. Mutta joo, aloitetaan. Ensimmäinen tuote, South Park Joining the Pandaverse, eli tämä uusin South Parkin erikois-event-jakso, missä ilmeisesti vittuillaan sitten näille kaikille elokuva-universumeille sun muualle ynnä muuta vastaavaa ja näköjään tekoälylle sitten myöskin. Pitääpi katsoa tämä mahdollisimman pian. Koska South Park on hieno sarja, minä siitä kovasti pidän. Sitten mä oon tilannut tästä tämän suhteellisen tuoreen elokuvan, mitä en ole nähnyt, niin The Last Voyage of the Demeter, eli tämähän nyt sitten on semmonen, että tää kertoo siitä merimatkasta, kun Dracula itse tuli Transylvaniasta Britanniaan, että mitä siellä laivalla oikein sitten tapahtui, ja siellä on oikein mukava tommonen siivekäs olento sitten siellä. Tätä on sillain ihan kehuttu. Ja, no joo. Nimeltä jenkkiversio. Halusin tästä tilata jostain syystä. Mä oikein tiedä, en tiedä tuleeko se Suomeen, mutta tulipahan noin tommonen sitten tilattua siitä. Ja jossain vaiheessa toi ehdottomasti menee katseluunkin ilman muuta. Sitten täällä on tämmönen elokuva, mitä mä oon pitkään miettinyt. Tänne stop motion. Ilmeisesti no, kun elokuvakin nimi kertoo, niin tämä on stop motion kauhuelokuva. Ja ilmeisesti jossain, mä en tiedä, onko se ollut ABCs of Deathissa vai VHS vai missä on ollut niitä saman tekijät stop motion kauhua. Ja toi Kaitsun leffablogihan tästäkin mulle puhui, niin mä kanssa sille sanoin, että joo, kyllä mä niin kuin on kattellut kanssa, että pitäisi varmaan jossain vaiheessa tilata ja katsoa, niin nyt se on sitten tilattu ja pitää katsoa. Tai ei tää näköjään kuvien perusteella, niin kaikki ei ole stop motionia, mutta tässä ainakin osittain on jotain stop motion kauhua, niin hyvin sanotaan, että mielenkiinnolla odotan. Sormet syyhyten lähes tulkoon. Tuohonkaan ei mahukka enää, niin laita sitten seuraava Vilmi. Mä tilasin nyt tän, tätä on kehuttu tosi paljon, niin mä haluan nähdä tän. When Evil Lurks. Amerikkalainen Blu-ray. Nämä on siis kaikki jenkkipainoksia, mitä tässä on nyt tullut.
Niin mä en tiedä pahemmin tästä elokuvasta yhtään mitään, paitsi että tätä on kehuttu. Ja niin kuin taglinekin näköjään sanoi tuossa alhaalla, että one of the meanest, most sadistic, unrelenting, mitä? Depositions of evil you'll ever see in a year, okei. Okay. Eikä tässä saattaa olla niin sanotusti menoa ja mäiskettä. Shockingly grisly, I sat up and gasped out loud. A possession thriller unlike any that you've likely seen before. Okei. Okay. Tää vaikuttaa kyllä aika. No, katsotaan. When evil lurks, että mitä jännää siitä tulee. Ja viimeisempänä, monelle ehkä vähäisempänä, mutta itselleni odotettu elokuva. The Iron Claw. Kertoo tuosta Von Erichien painiperheestä. Ja siis minähän olen hyvin kova showpaini-fani, niin kuin kanavaa seuranneet saattavat tietää, ja olen sitä ollut yli 20 vuotta. Niin viimeisinähän loistava painielokuvahan on tietenkin The Wrestler Mickey Rourkella, mutta tästä on puhuttu tästä Iron Clavista, että tämä on kanssa aivan äärimmäisen hyvä elokuva. Ja tämä pitää ehdottomasti nyt sitten katsoa. Ja Von Erichithän oli kovia tekijöitä aikoinaan. Odotan kyllä erittäin innolla. Muistaakseni tässä on myös sitten ihan näitä nykytähtiäkin mukana, jossain sivuroolissa MJF on ilmeisesti tässä mukana. En tiedä, onko sitten muitakin, mutta MJF nyt ainakin. Ja tämähän tuli tämmöisen mukavan sliparen kanssa. Tämä on varmaan samanlainen, joo, slipare, ja tämä on, että on, slibari on samannäköinen kuin tämä, mutta slibare nevertheless. Ja katsotaan vähän, ketä tässä on mukana. Näkyykö tässä takakannessa? Jo Zac Efron. Näkyykö täällä ketenkään painijoiden nimiä? No ei näy, mutta ehkä noista sivuosissa painijoina tai jotain. En tiedä. Mutta kovat on odotukset Iron Claville tässä osoitteessa. Se oli tämmönen unbox-kooste tällä kertaa. Kun tää tulee julki, niin olen ehkä suunnittelemassa jonkinnäköistä kesäliveä. En vielä tiedä yhtään, että tuleeko sellaista vai jos tulee, niin koska tulee. Mutta pitäkää silmät auki, parasta asiaa Instagram ja parasta asiaa YouTube. Hei, hyvää kesää. Hyvää kesää!